elokuva on kuvaus jostain todellisesta tapahtumasta, mikä on tapahtunut tai mikä tapahtuu tällä hetkellä. Mun mielestä kaiken tota fiktiivisen materiaalin rinnalla on hyvä olla myös tarinoita todellisista ongelmista tässä yhteiskunnassa tai vakavista ja tärkeistä asioista. Niin, ehkä se on kanava kertoa asioista ihmisille. Dokumentissa ehkä se oma erillinen ominaisuutensa, että se on lähtökohtaisesti ikään kuin totta. Tänä päivänä se on hyvin semmoista luovaa monenlaisia taiteen aloja ja tyylikeinoja hyväksi käyttävää todellisuuden tulkintaa. Ihmisille on kauhean tärkeää tietää, millaista on olla toinen ihminen. Ja mä ajattelen, että dokumenttielokuva avaa siihen tosi hienoja ikkunoita. Semmoiseen inhimilliseen niin kuin ymmärtämiseen. Ja myös myötätuntoa ja sympatiaan, mitä mä ajattelen, että tarvitaan niin kuin tosi paljon. Mä ajattelen, että dokumenttielokuva kuitenkin sitoo ihmisiä yhteen. Ehkä semmoisen niin kuin ymmärtämyksen kautta. Et kun saa kokemuksen siitä, että millainen on ollut toinen ihminen, niin sitten on ikään kuin helpompaa myös niin kuin kokea myötätuntoa ja sympatiaa ja empatiaa. Ja se niin kuin yhdistää ihmisiä ja rakentaa siltoja. Jos ei olisi dokumenttielokuva, niin sitten kyllä nämä yhteiskunnatkin olisi huonommin toimivia. Parhaimmillaan se dokumenttielokuva keskustelee ihmisen ja yhteiskunnan kanssa. Mutta ei se tietysti mitään maailmaa muuta eikä mullista, mutta voi rikkana rokassa olla ehkä kivenä kengässä. Viime aikoina dokumentit on noussut ihan toisella tavalla niin kuin esiin kuin aikaisemmin. Joskus ajattelin sitä, että voisiko siinä olla se, että kun tämä maailma on jotenkin niin virtuaalinen ja pirstoutunut omalla tavallaan, että halutaan saada sellaisia esityksiä totuudesta, jotka on jollain tavalla koottuja, jonkun mielipiteitä, jonkun ajatuksia totuudesta. Itseäni siinä dokumenttielokossa kiinnostaa se niin kuin ohikiitävä elämän sattumanvaraisuus, että voi olla jotain hetkiä. Ohikiitävän hetken voit saada kuvattua jonkun autenttisen kummallisuuden, jonkun hassuuden tai järkyttävyyden. Aina kannattaa olla kiinnostunut siitä, mitä maailmassa tapahtuu ympärillään. On se sitten niin kuin maailma laajassa mittakaavassa tai sitten oma yhteisö tai oma pieni lähipiiri, kaupunki. Kyllä dokkarilla mun mielestä on yksi sellainen ominaisuus kanssa, että se voi ikään kuin näyttää sellaisia asioita elämästä, joita ei normaalisti nähdä. Dokumenttielokuva on semmoista eräänlaista tutkimusmatkailua. Et sillä tapaa voi niin kuin mennä paikkoihin, mihin ei muuten ehkä pääsisi, ja voi tavata ihmisiä, joita ehkä muuten tulisi tavanneeksi. Hurjaa, miten taitavia juttuja saadaan lyhyessä ajassa tehtyä. Miksei näitä näytetä televisiossa säälliseen katseluaikaan? Että ihmiset voisivat yllättyä ennen pääuutislähetystä. Tulisi tämmöisiä 3 minuutin kokeellisia leffoja. No ihan, että mitä vittua. Jos mä olisin Yleisradion johtaja tai joku pikkupäällikkö, niin ajaisin kyllä näitä ulos telkkarista. Olisi tosi kiva yllättää ihmisiä. Uutiset esimerkiksi on aina siinä uutismitassa. Ja tietynlaisia. Ja siinä on tietty semmoinen niin kuin formaatti, mitä uutiset esimerkiksi pitää uutisoida. Ja mä ajattelen, että dokumenttielokuva tarjoaa tosi monia erilaisia vaihtoehtoja kertoa maailmasta tosi paljon monipuolisemmin ja todella paljon laajemmin. Tampere merkitsee meille tietysti paljonkin.
ollaan kumpikin täältä kotoisin, ehkä vähän puheesta jopa kuuluu vieläkin. Tampere on elokuva festaripaikkana mieletön, erittäin hieno. Täällä on tosi paljon erilaista hyvää elokuvaa. Mä kyllä tykkään tästä festarista ja mulla on kyllä paljon hyviä esimerkiksi opiskeluaikaisia muistoja näiltä festareilta. Tampereen elokuvajuhlilla näin ensimmäiset elokuvat 90-luvun alussa, kun olin täällä opiskelemassa. Se on vaan räjäyttänyt silloin mun tajunnan, miten tihentyneesti voidaan kertoa ihmisten elämästä tässä kummallisessa maailmassa. Dokumenttielokuvissa on parasta se, että nämä niin ohikiitäneitä, unohdettuja hetkiä, jotka elävät siellä Valkankaalla, jotka on jotenkin ollut sattumanvaraisia ja ei suunniteltuja. Ja parhaimmillaan sitä ehkä ajattelee, jos on itse hyvässä kondiksessa, että hei, me ollaan kaikki ihmisiä. Parasta dokkarissa on se, että jos sen jälkeenpäin, kun sen on nähnyt, niin tuntee jonkun muuttuneen itsessä. Että jos tulee elokuvista pois eikä mikään ole liikahtanut mihinkään suuntaan, niin sitten saattaa kysyä itseltään, että miksi minä olin tuolla. Inspiroi ihmiset, koska ihmiset on kauhean kiinnostavia. Ja aika monilla, kun niiden kanssa alkaa juttelemaan, niin niillä on aika kiinnostavia elämäntarinoita. Ei tarvitse kauhean kauaakaan jutella ihmisten kanssa, kun niistä aina alkaa paljastua jotain kauhean kiinnostavaa. Ihmiset on tosi kiinnostavia. Dokumentin varmaan voi tietysti pilata monellakin eri asialla, huonoilla hahmoilla tai liian laajalla aiheella ehkä tai tällainen, mutta ehkä myös tulee mieleen se kerrontatapa, niin kun, että jos se on liian semmoinen, tavallaan tekijä ottaa ehkä liikaa kantaa asioihin tai se tyyli on jotenkin tällainen liian moralisoiva jollain tapaa tai vähän tämmöinen jeesusteleva se kerrontatyyli, niin se on mun mielestä aina ikävä asia. Kyllähän se varmaan se pilaaminen alkaa siitä, että valitsee niin kuin huonon aiheen ja sitten se, että ei perehdy siihen aiheeseen riittävästi, tekee vasurilla. Dokumenttielokuva voi pilata kuvaamalla juuri dokumenttielokuva, että se on usein on kyllä sellaista niin kuin jatkuvia epäonnistumisten sarjaa. Jos kuvataan niin sanottua direct cinema, eli ikään kuin mukaan kärpäsenä katossa, eikä hirveästi ohjata ihmisten tekemistä, niin siinä voi moni asia vaan mennä pieleen. Ja täytyy oppia kestämään sitä, että moni hyvä hetki niin kuin sössitään. Dokumenttiristina kuitenkin haluaisi aina tehdä niin kuin parhaan mahdollisen jutun, tietenkin. Ja silloin se useasti vaatii myös sitä, että pitää pystyä myös puhumaan kauhean vaikeista asioista tai sanomaan niitä ääneen, että niitä ei voi piilotella. Kotimaisen kilpailun yleispalkinnon saa Heikki Häkkinen elokuvasta Hyvien maa. Tämä oli upea parvi, kiitos. The special prize goes to Talvivaaran miehet, Men of Talvivaaramain, Markku Heikkinen. Right now in Finland, we are the moment we should speak more outside. Thank you very much. Äskeinen puhe oli mulla tosi lyhyt, niin tää on vielä lyhyempi, koska olen sanaton tässä. Eli kiitoksia tuomaristolle ja kiitos kaikille. Thank you. Lämmittää suuresti toi yleisöpalkinto, koska todellakin halutaan tehdä katsojille elokuvia. Ihan pelkästään se, että elokuva tuli valituksi tänne, on niin kuin iso asia. Ja jos katsojat sen on löytänyt ja valinneet, niin silloinhan me ollaan niin kuin osuttu oikeaan. Tämä kunniakirja, eikö tämä niin kuin toiseksi paras palkinto tässä sarjassa? Aivan huikea homma. Paljon kiitoksia tietysti Tampere Film Festivaaleille, tuomaristolle ja ennen kaikkea nimenomaan sille yleisölle. Ei meillä mitään rahaa ollut ennen tätä eikä tämän jälkeenkään. Homma jatkuu.